Tässä on mun eka video kipeänä. Joo. Mä oon vähän nyt kipeä, mä aloitan tämmöstä, mutta tässä mä nyt aluksi sanoin, että tulee enimmäkseen tämmösiä pelivideoita ja sit no vähän kaikennäköistä videoa. Mä haluaisin vähän tilaajia. Ois kiva joku semmonen, en mä osaa sanoa kuinka paljon, mikä olisi semmonen tarpeen hyvä määrä, mutta mä tilaan kyllä sitten takaisin, jos mua tilataan. Että sen lupaan. Ja fanipostia mä haluaisin, no ei. Voi vitsi, tämä meni vielä koko video. Fanipostia saa lähettää, mutta ei oo pakko, jos ei tahdo. Sitten mä teen tällaisia etuuskalla haasteita ja tällaisia. Ja niitä tulee varmaan tänään, koska tuo oli mun suukuliikuttelua. Noniin, joo, sertium. Mä katsoin vähän tosta tilkkuun. Kai tässä oikein ole mitään muuta tekemistä. Aloitin tän YouTuben tässä näin ja tein just äsken tilin tänne ja mut mä voin sanoa enimmikseen mitä pelejä mä pelaan. Mä pelaan niinku, no jos sanotaan Xbox, PS3, meillä on kyllä viimein mä pelaan sen kanssa surkea pelikonsoli. Nyt mä oon täällä ihan sivuus. Mennään vielä enemmän sivuun. No, tässä näin. Nip, jup. Herra. Toi oli hauska näköis, mä katsoin tuota. Ei jumala. Niin niitä pelejä pitäis sanoa. No Xboxia mä pelaan enimmikseen GTA V:tä. Ja PS3 mä pelaan Coastia. Ja GT6 eli Gran Turismo 6. Ja sit tietokoneella mä pelaan Snow Hotellia. Siellä mun nimi on XX-Mats68XX, kannattaa pitää kamuks. Ja sit mä pelasin Tank Onlinea, sit mä pelaan World of Tankia joskus. Moveekin mä pelasin ihan Mats68. Ja niin. Et eipäs tässä oikein mitään muuta enää ookaan, kun vois sanoa vaan